No, nykyään varustelle kaikki Enemi. Kamaan arvo. Tuo meni tähän rakennukseen. Aha. Sen kaveri täällä ylhäällä jossain. Toi itse asiassa aika tarkkaan se merkki. Tässä mun ruumilla. Vittu! Tulee. Se otti kaverinsa takaisin. Mulla ei ollut pizzaa, se oli sen oma pizza. Kohta rupee tyskimään. Sieltä tulee, oikee. Hyvä. Sillä ei pizzaa, joo. Nadetusta vaan, eiks niin? Siellä. Nää ampuu toisia siellä, siellä. Hyvä. Hyvä. Oho, katohaa. En olis kyllä uskonut, että minä olisin täällä ensimmäisenä. Nyt ei ollut sun performanssi kovin hyvä.